Mikä on seuraava suurempi tapahtuma, mikä täällä järjestetään? Varmaan ainakin noin meidän pikkujoulut. Meillä järjestetään yrityspikkujoulut, eli koko linna valjastetaan pikkujoulujuhlioiden käyttöön tuossa marraskuussa viitenä viikonloppuna. Eli meillä on siellä sitten tähtiesiintyjinä on Anna Abreu, Jenni Vartiainen, Antti Tuisku, Eerin ja sitten on Arttu Viskari ja Stig yhtenä iltana. Ja täällä on semmoinen 700 pikkujoulujuhlia silloin paikalla. Ja mitäs jos tänne haluaisi tulla pitää jotain tilaisuutta, niin miten pitkä varoitusaika on, että kuinka kauan aikaisemmin täytyy varata? No se vähän riippuu kuinka suuresta tilaisuudesta puhutaan, mutta aika pienelläkin varoitusajalla pääsee kyllä. Et häät on semmoiset, mitä varataan pitemmälle, mutta muuten niin ihan tämmöisiä pienempiä kokouksia mennään ihan viikon varoitusajallakin. Säissä esimerkiksi vuosi semmoinen realistinen vai voiko olla vähemmänkin? On vähemmänkin, että kyllä ollaan ihan muutamankin kuukauden varoitusajalla häitä järjestetty, mutta kyllä ne yleensä vuotta aikaisemmin häät varataan. Et meillä on semmoinen periaate, että meillä on vain yhdet häät kerrallaan täällä, että on sitten vain yksi hääpari talossa niin sanotusti. Niin häät varataan kyllä sitten hyvissä ajoin. Sitten sanoit, että tämä on niin kuin kaikille avoin paikka, kyllä, että saa tulla katselemaan. Onko täällä järjestetty opastuskierroksia? No, ei sillä tavalla, niin kuin jatkuvasti ei ole yleisiä opastuskierroksia. Meillä oli avoimien ovien päivä, niin silloin oli useampi opastettu kierros tuossa pari viikkoa sitten. Mutta muuten opastettuja kierroksia saa kyllä sitten ihan varattua, että järjestetään kyllä.